Arvoisa rouva puhemies! Arvoton eduskunta. Mekö olemme äärioikeistoa? Edustaja Kimmo Kiljunen sosiaalidemokraateista yritti luoda sellaista kuvaa, että me kuulutaan johonkin pahaan joukkoon, semmoiseen joukkoon, joka ei pidä monikulttuurisuudesta. Ja se syy, miksi me oltaisiin pahoja, niin liittyisi nimenomaan tähän, että me vastustamme monikulttuurisuutta. Ja hän peräänkuulutti sitä, kuinka tärkeää on käydä sitä arvokeskustelua, koska todellisuudessa esimerkiksi tästä paikkajaostakin niin on kyse nimenomaan niistä arvoista. Ja meidän arvot on sellaisia, että me puolustetaan suomalaisia ja me vastustetaan niitä monikulttuurisuuden tuomia lieveilmiöitä. Mä itse tuun kaupungista, Oulusta, tänne, joka on ollut otsikoissa nimenomaan sen vuoksi, että siellä on 29 seksuaalirikostutkintaa meneillään. Siellä kohdistuu lapsiin vakavia rikoksia ulkomaalaistaustaisten miesten osalta. Ja tämä on tullut meille arkipäiväksi. Ei ole sattumaa, että meidän puolue haluaa vastustaa tällaisia asioita. Mä en tiedä, että mitä sosiaalidemokraatit ajattelee, mutta tämä on meidän linja. Myöskin Oulussa moskeijassa imaami suojeli seksuaalisesti hyväksikäytettyä lasta, tai siis niin kuin suojeli sitä tekijää, joka oli käyttänyt seksuaalisesti hyväksi sitä lasta. Tämä on muuten demareitten entinen poliitikko, tämä moskeijan imaami. Ja nämä on todellakin arvopohjaeroja, meillä on todella isoja eroja, mutta kun me puhutaan tästä jaosta, niin se ei ole perinteisesti mennyt sillä jaolla, että maahanmuuttokriittinen versus sitten taas maahanmuuttoliberaali. Mutta jos te tuutte meidät siirtämään tuohon toiseen laitaan, niin siinä tapauksessa voi sanoa, että kyllä meidän on ehkä hieman helpompi sitten sieltä olla ehkä sitten se vaihtoehto ihan visuaalisestikin ja tykitellä ihan täysillä seuraavat 4 vuotta tähän suuntaan. Ja haluan vielä korostaa sitä, että todellakin se ei ole pahuutta puhua monikulttuurisuutta vastaan, nimenomaan monikulttuurismia, koska se tuo niin paljon pahaa. Just tuossa viestittelin, yksi tyttö laittoi viestiä Instagramin kautta ja hän sanoi tällä tavalla. Hei, oon huomannut, että otat todella tosissaan nämä ihmisten lähettämät viestit sulle. Niinpä mäkin ajattelin kertoa oman kokemukseni sulle ja todella toivon, että sä yrität viedä näitä asioita eteenpäin ja saada muutosta asioihin. Maahanmuutosta oot tosi paljon saanut ilmeisesti viestiä ihan myös meiltä oululaisilta ja täytyy sanoa, että ei mullakaan kovin hyviä kokemuksia heistä on jäänyt. Yläasteella meidän kouluun tuli uusi luokka näistä turvapaikanhakijoista. Meille sanottiin, että he olisivat jotain 15-17-vuotiaita nuoria, mutta todellisuudessa yksikään niistä ei näyttänyt edes sen ikäiseltä. Jokainen niistä oli ainakin sen 18-vuotias ja yhden Instagram-tililtä löydettiinkin kuva hänen oman maan henkilötodistuksesta. Ikä taisi siinä olla hänellä jotain about 24. Nämä maahanmuuttajat kans tosiaan harrastivat tyttöjen ruumiinosien tarkastelua ja niiden kommentoimista. Hirveän asiahan tässä oli se, kun kerroimme koulussa rehtorille asiasta ja sanoimme asian olevan häiritsevää, niin meitä ei uskottu ja rehtori jatkoi vain maahanmuuttajien puolustelua. Tämän lisäksi mä olen nähnyt useita kertoja esimerkiksi Oulussa Valkeassa, kun siellä istuu pikkutyttöjä näiden mamujen seurassa. Olen myös itse kokenut sitä, että kun heidän ohitseen kävelee, niin he tuijottavat kuin halpaa makkaraa lihatiskillä ja saattavat juurikin kommentoida perään jotain. Heidän kulttuuri on niin eriarvoista ja hullua, että ihmettele, miksi meidän suomalaisten naisten täytyy sietää tuollaista käytöstä. Ja hei, entinen yhdenvertaisvaltuutettu. Nyt puhutaan yhdenvertaistakin asioista. Mä pyydän, että tämä tytön puheenvuoro saa tulla kuulluksi. Täytyy sietää tuollaista käytöstä ja kokea ahdistavaksi liikkua ulkona. Haluan pukea kesällä edelleen mekon päälleni ja kulkea rauhassa kaupoilla. En halua kokea oloani halvaksi ja kokea ahdistusta. Jos me ollaan äärioikeistoa sen vuoksi, että me puhutaan näistä asioista, niin ei voi kuule kuin ihmetellä. Mä sanon, että jos tuonne meidät siirrätte ja korostatte sitä, kuinka me ollaan vaihtoehto, niin sitten se tapahtuu näin ja tässä on vain esimakua siitä, mitä seuraavat 4 vuotta tulee olemaan. Onnea. Arvoisa herra puhemies, on omalta osalta viimeisen puheen vuoro ja kylläpä aika on mennyt nopeasti. Silloin kun 4 vuotta sitten
Elämäni ensimmäistä kertaa pidin puhetta täällä eduskunnassa, niin me keskustelemme täsmälleen samasta aiheesta. Ja silloin meitä oltiin siirtämässä sieltä meidän omalta paikalta tuonne äärioikealle sen takia, että haluttiin korostaa sitä, että kuinka pahoja äärioikeistolaisia ihmisiä me ollaan, kun uskalletaan näistä ongelmista puhua. Ja silloin luin Instagramiin tulleen viestin oululaiselta tytöltä, joka oli hälyttävä liittyen juurikin näihin kotoutumisen ongelmiin, mitä Oulussa oltiin nähty. Ja sen ensimmäisen puheeni aikana täältä aika lailla edestä edustaja Gustafsson sitten huusi, kun tarkasti eduskunnan pöytäkirjasta, hän oli sanonut, että olisi pitänyt itse kirjoittaa kokonaan puhe, että sitä viestiä ei olisi saanut lukea. Kenen asialla me täällä ollaan? Me ollaan kansanedustajia. Meidän pitää edustaa kansaa ja meidän pitää tuoda heidän ääntään esille. Ja mikä voikaan olla arvokkaampaa kuin se, että suoraan tuodaan näiden ihmisten hätä tänne. Ehkä se kaikkien osalta ei ole samaa, ja se joillekin on sitä, että kun mennään kuuntelemaan toisia kansalaisia tuonne eduskunnan portaille, niin sen sijaan, että kuunnellaan, niin huudetaan, että hiljaa. Mutta meidän tehtävä on edustaa sitä kansaa, joka meidät tänne on äänestänyt. Me tiedetään se, että minkälaisia ongelmia kotoutumisen suhteen Suomessa on ollut. Kukaan ei voi enää väittää, ettei niitä pystyisi näkemään. Me tiedetään erityisesti se, että tietystä kulttuureista tulevat ihmiset valitettavasti ei integroidu tähän yhteiskuntaan ja syyllistyy aivan käsittämättömän vakaviin asioihin, mitä varsinkin tuolla meidän Oulun seudulla on tapahtunut ja mikä koko Suomen tietoon on tullut. 2021 Iltalehti kertoi todella rajuista tilastoista, kuinka 38% raiskausepäilystä liittyy ulkomaalaistaustaisiin. Edustaja Rantanen, joka Helsingistä tulee, tietää, että Helsingin osalta tuo luku on jo yli 50%. Ja me nähdään se, että jos me otetaan tietyistä maista ihmisiä tänne Suomeen ja oletetaan, että he vaan itsenäisesti kotoutuu ilman, että me vaaditaan heiltä itse tiukoilla kriteereillä kotoutumista, niin sitä ei valitettavasti isolla todennäköisyydellä tule tapahtumaan. Vaan sen jälkeen me joudutaan lukemaan niistä rajuista seurauksista. Ja me itse otetaan näitä riskejä, kun me sallitaan tällaista maahanmuuttoa. Me perussuomalaiset ollaan sitä mieltä, että tänne on ihmiset tervetulleita korkea-osaamisen työperäistä väylää myöten, tai me ollaan myöskin toivottu tervetulleeksi opiskeluperäistä maahanmuuttoa, kuten myöskin avioliiton kautta ja niin edelleen. Mutta se, että tämmöinen humanitaarinen maahanmuutto EU-maiden ulkopuolelta, tai sitten työperäinen maahanmuutto matalapalkka-aloille, josta me nähdään, että ihan muutaman vuoden sisään nämä ihmiset jää sosiaaliturvan varaan, niin se ei meille käy. Koska meidän on kannettava samaan aikaan sekä turvallisuudesta huolta tässä yhteiskunnassa säilyy, mutta samaan aikaan myöskin itse asiassa taloudesta, jotta tämä hyvinvointiyhteiskunta voidaan säilyttää tuleville sukupolville. Ja samaan aikaan myöskin voin sanoa myöskin omalta osaltani, että ihan täysin olen vakuuttunut siitä, että kaikki maahanmuuttajat ei syyllisty pahuuksiin. Kaikki maahanmuuttajat ei ole mikään haitta. Mitä monesti meitä yritetään syyllistää, että te olette sitä mieltä, että näin se on. Ei ole. Meillä on valtavan paljon hyvää porukkaa täällä. Mutta se, että tämän hallituskauden aikana niin valitettavasti ollaan tehty sellaisia päätöksiä, että tätä laitonta maahanmuuttoa ollaan vaan edistetty. Ollaan luotu uusia väyliä semmoiselle maahanmuutolle, joka siis lähtökohtaisesti on laitonta. Sitten ollaan sanottu, että annetaan opiskelupaikkaa opintojen kautta, sitten saadaan ihmiset jäämään maahan. Tai sitten esimerkiksi se, että laittomien maahanmuuttajien ei-välttämättömät terveyspalvelut, niitä on laajennettu. Tämä ei ole missään tapauksessa oikein, ja me luodaan semmoisia vetovoimatekijöitä tätä kautta, että Suomesta on tulossa maailman sosiaalitoimisto, ja se ei meille yksinkertaisesti käy. Jos tänne tulee, niin pitää kotoutua, ja on hyvin valitettavaa, että se, mitä tarkastusvaliokunta on vuonna 2018 vaatinut, että tämä kotouttamisjakso kestäisi 1 vuoden, niin se ei hallitukselle käynyt, vaan nyt jäädään niin sanotusti kellumaan.
Tämä kotouttaminen ei tule toimimaan, jos se ei tule olemaan tulijan omalla vastuulla. Meillä on valtava määrä esimerkkejä muista maista. Meillä on Saksasta, meillä on Ranskasta, mitä levottomuuksella on nähty, mutta meillä on myöskin Ruotsista todella valitettavat esimerkit. Se ei tule onnistumaan, jos tämä tulija itse ei halua kotoutua, vaikka siihen kotouttamiseen laittaisi kuinka paljon rahaa. Ja meidän perussuomalaisten kanta on se, että meidän pitää ottaa nämä ongelmat tosissaan ja kotouttamisen sijaan alkaa puhumaan myöskin enemmän kotiuttamisesta. Ne ihmiset, jotka ei ole valmiita jäämään tähän yhteiskuntaan, tuottamaan panostaan tälle yhteiskunnalle ja elämään tämän yhteiskunnan sääntöjen pohjalta, niin heidän tehtävänsä on lähteä kotiin. Arvoisa puhemies, tahdon kiittää lopuksi kaikkia niitä äänestäjiä, jotka ovat antaneet mahdollisuuden vaikuttaa täällä eduskunnassa 4 vuotta